No niin, morjesta, morjesta. Vähän niinku siinä yhdessä, onko se Ace of Basein kappaleissa, niin It's a Beautiful Morning. Oikein ralli-englannilla väräytettynä. Joo. Vähän tuossa pääsi aurinkokin paistelemaan tovi sitten ja eihän tässä mitä. Puita naksutellaan ja kyllä se tästä taas lähtee elämä voittamaan, kun kevät koittaa ja sitä rataa. Se on aika hientihiä tai ensharvennusta. Runkolukua on ihan kiitettävästi täällä. Vähän sattu rinnettäkin näköjään tähän kohtaan. Tuossa eilissä päivin kiertelin tuolla vähän niinku tasaisempaa paikkaa ja oli sielläkin vähän sivukalttorinnettä rupesi löytymään, niin joutuu pikkusen sumplimaan sielläkin noita urapaikkoja, miten siellä pääsee luovimaan. Että ei tosiaan se ihan mennyt silleen niin kuin itse olisin halunnut, mutta pikkusen joutu kiertämään sellaisen yhden kinkamankin, mistä alun perin katoin, että kauempaan että se tasottuu siitä, mutta kyllä se läks menemään sitten niin pahasti sivukaltoksi, että ei siinä auttanut muu kuin pistää ronkkelit ympäri siinä ja ottaa pikkusen takaisinpäin ja sitten sit kokeilla vierestä uudemman kerran. Eihän siinä sitten mitään. Sitten se läks taas homma luonnistumaan, kun maltoi luovuttaa sitä alkuperäisestä suunnitelmasta. Eikä käynyt väkisin puskemaan läpi siitä, mitä olin alun perin ajatellut. Ja tuli ihan kohtalaisen hyvä ura kuitenkin sitten. Piti vaan pikkusen ronkkia sivusta, että sai niinku sen uran välin puhistettua siitä, että vähän piti yhdessä kohdasta pökätä persettä sinne penkalle ja ottaa sitten se edellinen ura kiinni sieltä. Vähän meinaa olla nyt hitahista taas tää homma, kun tässä on tosissaan ne rinnepaikka ja no on se tullut monta kertaa selväksi, että eihän tää mikään niin hirveän hyvä rinnekone ole, mutta tekeehän tälläkin nyt näitä ihan tässä sen puoleen, mitä ottaa vaan oikeanlaisen asenteen siihen ja se kun laskee kalikkata läpi minkä kerki. Ja se mikä ei keritä, niin se mennään vähän hitaammin sitten. Ei kai siinä muuta. Tuosta äsken, missä näkyy tuolla kouran takana tuo yksi kasa tuolla noin, niin sieltä vähän alun perin ajattelin, että jos siitä olisi päässyt alas, mutta on siinä sen verran jyrkkä penkka, että en viittinyt lähteä kokeilemaan siitä. Ehkä sellainen reilu pari metriä, 2,5 metriä voisi olla niinku korkeuseroa tuossa kohdassa. Ajattelin, että olkoon, en lähde pelleilemään sinne. Se on tuo nurkka nyt sit koitettava tuolta taimikon lajasta nyt sitten vaan koittaa tuolta kulmalta käydä ronkkimassa sitten. Ronkkimassa silleen, että se nyt sitten sais suht järkevästi tehtyä sitten sieltä. Taas tuo automaattivakaaja päälle tuo. Ja tippunutkin näköjään pois päältä. Joo, tässä on hyvin on sekalaista mettää. Runkoja on tosissaan aika hien paljon.
tällä kohdalla ei ole koivuja, tuolla alempana oli koivujakin vielä seassa ja kuusta ja sit tosissaan mäntyä vielä sinne sekaan. Ja tällä kuviolla ei tosin taida olla lehtikuusia. Tuolla seuraavilla kuvioilla taitaa olla niitäkin vielä sitten siellä seassa. Siellä on kyllä sitten lajikirjoa jonkin verran. Mutta alkaa tässäkin nyt tätä olemaan jo ihan kiitettävästi, että se oikein välillä tiedä, että miten näitä kalikoita tänne tekee. Tuosta pitäisi saada yksi kuitupölkky, siinä on sen verran hyvän näköinen isompi tyvi, että otetaan kuitu siitä. Noin. Ja tuolta välistä otetaan tuo isompi näre pois. Se on nyt, se iskee ja pistää meikäläisen silmään nyt siihen malliin kovasti siellä. Että tähän kohtaan nyt ei ole hirveästi muita näreitä tulossa, niin menkööt energiaksi tuo runko. Tuossa vähän tuolla notkemmassa oli pikkusen järiämpiä kuusia. Tai sillä, että pystyi niinku kuitua tekemään ihan niinku kunnolla niistä, niin siellä sitten tein kuitupölkkyjä kanssa ja sitten pienemmät ja latvat tein sitten energiakasa. Mikähän tuon koivun oikein katkas tuolta? Oliko siinä joku huorukka tuossa päässä vai mikäli ei ollut sitten niin heikko kohta, että se tolleen nauskahti poikki? Joo, tosiaan niin paikkapaikoin, niin missä sit on ollut vähän järiämpää mäntyä, niin on sit niistä männyntyvistäkin ottanut kuitupölkkyjä sitten. Kuitupölkkyjäkin sit tosissaan, että ei ihan kaikkia mäntyjä ole pistänyt energiakasaan, mutta eipä näistä tällaisista keppilöistä niin hirveästi mottiloita lähden noin niin kuitupuolelle, että otetaan paremmista pelkästään kuijut irti loppuenergiaksi. Jaa, saisikos tuon? No joo, no se on ihan siinä ja tässä, että mahtuuko tuosta tuon männyn vasemmalta puolelta tulemaan tai menemään nyt sit alaspäin koneella. Että jos siellä oli perhana se pienrunko, se jäi tuohon niin toisen rungon. Oi, nyt tulee kolo. Voi. Pienrapsu tuli sinne. Niin lähellä oli toista runkoa, ettei meinannut karsimmat erät mahtua väliin. Eikä oikein mahtunutkaan, niin sit tulikin pieni lontti sinne, mutta eipä tuo nyt tuollainen pien nyt hirveästi haittaa. Vaan joka rungossa ei oo tollasta tälppää. Jos niitä yksi tai kaksi työmaalle sattuu, niin ei se nyt ole vielä katastrofi.
Tietysti parempihan se olisi, että niitä ei tulisi ollenkaan, mutta on siihenkin homma onneksi omanlaisessa kriteerit annettu. No, se on niin ohut keppi tuo, että se ei edes suostu taipumaan tuonne välikköön. Mistä täältä nyt lähtis? Mihin suuntaan näitä lähtis kaatamaan? Jos tuo männyn koittaisi saa pysymään pystyssä tuossa, niin kaadetaan näin päin. Siitä ja... Joo, nyt on tosiaan ajokonekin nyt tuossa samalla työmaalla. Äsken kuulu rumistelleen tuolla, että siellä se pistää punamustalla valmetilla puita pinoon onnesta soikeen. Ja mikäs silloin ajellessa? Vimpan päälle laitettu kone joka suunnalta, niin toimii kuin unelma. Kunhan ei ole vallan synkkä unelma sitten. No joo, siinä on toi taas vähän sellaista huonoa huumoria. – 24 litraa oli se keppi, se runko. 2 keppiä sitä taisi tulla yhteensä. 22 litraa. Näitä kun meinas sen 50 mottia naputella päivää kohti tälle iteksiä, niin kyllä siinä on jonkun kerran saa käydä sahakotelosta pihalla, että se onnistuisi. Siinä oli 11 litraa. Pystyssä olevia ihan hirveän isoja runkoja tuollaiset, mutta pitkiä runkoja. Mutta... No siinä oli 38. Ja näitä kun sitten mottitaksella tehdään, niin oho, voi. No, itepähän on valinnut. Eihän tässä parane liikaa käydä valittamaan. Eikä tässä sen puoleen ole mitään ongelmaa tässä tällä leimikolla. Tää runkoluku on kuitenkin niin tolkuton ja nämä on kohtuullisen hyviä kuitenkin tehdä. Kyllä tästä ihan niinku silleen järkevät motit saa päivää kohti. Sitten joitain noita isompia runkoja tuolla seassa, niin että pikkusen saa haalittua mottiloita sitten. Vaikka totta kai niitä isompia koitetaan ja parempia jättää pystyyn, mutta siellä on monessa kohtaa niin on sitten kuitenkin yleensä aina sellaisia vähän niin sanottuja suspuita, niin niitä se olisi koitettava aina sit ottaa pois. Et periaatteessa tuossa vasemmalla puolellakin tuo mänty, mihin tuli tuo pien lontti äsken, niin se nyt on vähän siinä ja tässä, että se periaatteessa se joutas siitä pois. Ja nyt etenkin kun sieltä tuli se pieni kolhu tuo kylkeen, niin senkin puoleen, mutta $9 litraa. Mutta kyllä mä tajan nyt kuitenkin tuo jättää vielä hetkeksi aikaa tuohon, että tekee tästä ympäriltä nämä toiset nyt ensin, niin katsoo sitten, että minkä näköiseksi tuo jää. Että se on nyt aavistuksen sen oloinen, että siinä olisi vähän niin kuin liikaa
Mutta. Ei se nyt sit oo kuitenkaan liikaa sitten puita, kun käydään oikein tarkasti katsomaan. En tiedä miten paljon tuo kamera hämää oikeesti. Näyttääkö se miten siemenpuuasennolle toi mettä. Ja noin niinku muutenkin muuallakin. Mutta kyllä siinä ihan oikeat runkoluvut jää niinku hehtaaria kohti ja muuta. Että mulla ei ole yleensä koskaan niinku ollut tapana tehdä niinku liian harvaa. Ellei sit erikseen pyydetä sitä, että tehdään harvaa, että reilusti puita pois, niin siitä se on tilanne toinen, mutta muutama tuulenkaatovara pitää aina jättää. Ja nyt tuli taas sellainen hiljainen hetki. Sitten kun keskittyy tuohon tekemiseen, niin unohtuu puheenaiheet, mitä on niinku suunnitellut, meinannut höpöttää tossa noin. No. Tulepas nyt. Noniin. Joo, tuossa vieressä on sitten tuolla tällä hetkellä mun selän takana, niin siellä on... Ei perhana. Kyllä tämä on itse asiassa justiin se mänty, mistä mä äsken höpötin, niin kyllä se tästä kohdasta niin se näyttää siltä, että se lähtee pois siitä. Ja tää on nyt vähän sen tosissaan niin sellainen aavistuksen isompi kuin noi toiset puut, niin otetaan se senkin puoleen pois. Niin, tuossa selän takana on harvennusta jonkun verran ja se itse asiassa kiertää tuonne vasemmalle puolelle, niin kuin minusta katsottuna vasemmalle puolelle tällä hetkellä. Niin se menee sinne saakka tuo harvennuskuvio, että se on nyt tuolta vasemmalta puolelta, niin se on niin kuin kuvion rajaa myöten käyty läpi. Et tässä on nyt tätä enskaa tekemättä tässä keskellä sellainen pieni kulma, puoliympyrän muotoinen kaari tässä. Se tuolta nenäneestä se on tehty tuolta jonkun matkaa tänne päin. Niin kuin tuossa on tietysti havut ja kaikki näkyykin tuolla, niin se on sieltä valmista. Ja läksin tuossa sitten tuolta vasenta reunaa tulemaan sitten tänne kuviolle päin kiertämään sieltä. Ja ajattelin, että otetaan sieltä se tuohon harvennuksen rajaa kiinni ja sitten katsoo sitten mitä tänne jää tekemättä, niin rupeaa sitten tätä rinnettä tekemään täältä ylältä päin sitten, että vähän sen saa jotain järkevyyttä tähän. Näin olisi periaatteessa ollut kuitupölkyn paikka, mutta olkoon, että mä viitin tähän rinteeseen tehdä yksittäistä kuitupölkkyä. Otas pikkusen taaksepäin. Tuossa
pari metriä ylempänä on tuo yksi rypäskä, niin otetaan se tästä välistä. Tästä välistä nyt sitten, mitäs täältä otetaan pois? Vois periaatteessa tuon, jos tuon oikein puolimmaisen sais jäämään pystyyn, niin tavallaan tuo keskellä takana oleva, niin se voisi ehkä olla sellainen, se on vähän kallellaan kyllä. Kyllä se melkein voisi olla, että just tän ja tuon sais pois tuosta noin. Jätetään tuo, no. Tuo sitten tuo yksi tuohon pystyy keskelle. Kyllä tää hyvä mettä vielä tulee tulemaan tulevaisuudessa. Kauhean monimutkaisia sanoja. Tulee tulemaan tulevaisuudessa. Oi vitsi. Mutta. Tässäkin olisi ollut kyllä se paikka, että tämä olisi pitänyt raivata aikaisemmin. 5 vuotta sitten, kun tämähän olisi tehty reilu raivaus ja sit jätetty noin paraimmat kasvamaat tuonne, niin olisi tää ihan erinäköinen tää mettä tällä hetkellä, mitä tää nyt on. Mutta ei tää nyt onneksi vielä tässä kohteessa liian myöhäistä ole. Kyllä siellä vielä vihreitä on tuolla latvuksissa jonkun verran. Ehkä pikkusen liian ylös karsiintuneita, mutta kyllä siitä elpyy vielä. Isäntä sanoi kertaalleen tämän raivanneensa joskus ja viime kesänä sitten kevyesti käynyt pienempiä rassiloita ronkkimassa täältä välistä pois sitten. Niin. Eipähän ole sellaiset pienet kepit sitten teo haittoinut. Mikä on ihan hyvä juttu. Tuohon jätetään tuo nare pystyy, tuosta tuo koivu pois ja tuosta tuon koivun takalta sitten pari mäntyä, ainakin 1 mänty pois. Kyllä melkein tarvii 2. Otetaanpas tuo pienrassikka. Otetaanpas tämä tästä pois ja sitten arvuutellaanpas tuon toisen männyn kohtalo, että kumpi se noista nyt sitten on. No, se perhana ampui itsensä läpi tuosta kourasta. Otappas kiinni. Noniin. Ei. Niin lähellä, mutta kuitenkin niin kaukana. Ertskele. Voi että. Iteksiä olisi tässä olisi saattanut tulla ruma sana ihan kovastikin, mutta koitetaan olla korrekteja ja käyttäytyä kielellisestikin jollain tapaa järkevästi. No, niinhän siinä nyt kävi, että tuosta keskeltä läks tuo 1 mänty, niin nyt siihen jäi sitten vähän tasaisemmin sitten noin.
puut tuohon ympärille. Olisi jäänyt ehkä pikkusen liian lähelle tuota närettä. Närettä, jos tuon männyn olisi jättänyt pystyy tuohon. Ja siinä nyt oli taas vähän sitä ongelmata, että se oli aavistuksen isompi kuin noi toiset tuossa ympärillä. Siitä olisi tullut vähän niinku sellainen suspuu, eikä liian iso valtapuu sitten taas. Se koivu sieltä pois. Siinähän alkaa olemaan ajokoneella jo ihan reilu kourakasa. Nuovojaakin sitten tuolta alalta tehdään jo sitten tuonne alemmas. Tuonne noin. Noin, tuosta otetaan ainakin tuo yksi mänty tuosta kuusten keskeltä pois. Tämä. Mitäs siitä muuta? Kyllä sitä melkein tuo näre joutaa tuosta takanta pois. Tuosta noin ja sitten täällä on näitä pienempiä riukuja täällä näreitten takana. Niin no, otetaan niistäkin litrat pois. Vähän niitä aika hien monta saa mottia nykästä kasaan. Että no, nyt se ei mennyt edes poikki. Ei kerinyt saha olemaan niin sähäkkä kuin ajatus, että aukas ton kouran jo ennen kuin se kerki saha käymään tuo. Joo, tuo jäi nyt kyllä sellainen kulma tuonne oikealle ja vasemmalle, että mitähän ihmeellä mä tuo järkevästi saan tehtyä tuolta. Oho, voi. Vähän on sellainen inhottava sivukaltto, että se ei oikein... Hetkinen. Tästä jos tietysti sivukaltto tossa tosissaan, että se nyt on ihan siinä ja tässä, että pystyisikö tästä koukkaamaan tuonne vasemmalle, että tekisi tuon tasaisemman. Tuosta ronkkisi tuo vasemmalle penkan reunaan ja sitten tuonne kallion päälle tekisi sitten yhden uran vielä. Sitten olisi tuo oikea alareuna sitten tutkittava, mietittävä kohta sitten vielä erikseen. Se voisi olla kyllä, että jos sitä kokeilisi tästä. Tässä on vähän matkaa. Tuolla kohdilla on oja tasaisella. Sitten tässä on vähän matkaa, on tasasta ja sitten se lähtee kallistumaan toi rinne tuonne noin. Ja tuonne kauemmas katsottuna, niin se nyt on ehkä tasaisempaa sieltä, että se nyt ei niin älyttömän jyrkäksi mene tuosta kuitenkaan. Jos sinne Pertskelle saisikin tästä tasamaalta koukat. No, mihin laittaja? Noniin. Teki tuohon näreen tarrikkaa kiinni. Hetkinen, otetaanko me tämä koivu tästä vielä pois? Tuo koivu joutaa kyllä tuolta. Tuo on liikaa. Kuitenkin se hakkaa tuon näreen latvan tuosta sitten kohta, niin
muutama vuosi, niin se... Oi, ylettääkö? Mä oston sopivasti konelinkussa toiseen suuntaan. Silmä näytti, että se ylettää tosta suoraan, mutta vähän meinas valehella, kun en ottanut huomioon sitä, että kone oli tosissaan tuonne linkussa vasempaa päin, niin se vei just sen ratkaisevan 70 senttiä tuosta vajaan metrin verran etäisyydestä, pilkin etäisyydestä pois. Tässä tietysti olisi mahdollisuus ja voisikin tehdä sen tavallaan, että yhdistä sen tuonne uraan suoraan tosta. Tai sitten kääntää sen tästä nyt sitten tänne vasemmalle. Voi, kauhean monimutkaisia päätöksiä. Pahoja vaan juttuja. Vaikeita juttuja. Tuo kaadetaan tuosta pois. Mites tuo oikeeseen käteen tuo homma nyt sitten? Se on melkein mentävä tuolta suunnalta jostain edelliseltä uralta ja lähettävä sieltä nousemaan sitten poikittain tuon ojan tälle puolelle, tekee sen uran tuosta 15 tuonne päin ja se on sitten se kulma ronkittava sieltä jollain tapaa. Mutta yhdistetään tämä nyt tänne suuntaan sit kuitenkin. Kyllä tässä metässä ja tällä kuviolla niin on ihan hyvälaatuista puuta kuitenkin silleen, että nyt kun se on vähän sen pitempään ollut sakiessa toi mettä nyt sitten, niin se on, ja nyt ronkitaan ne viimeiset huonot kivi täältä seasta pois, niin kyllä tähän ihan tulevaisuuden metsikkö tulee kyllä, että ei tässä sen puoleen ole mitään ongelmaa. Hyvälaatuisia näreitä. Ja ei noin männytkään mitään ihan älyttömän karvasia ole. Tässä joskus on näköjään ollut vissiin vähän sellaista pientä kosteuden vaivaamaa. Niin se on silloin edellisellä kierroksella, kun on aukko tehty joskus aikoinaan tähän näin. Niin no, perhana. Niin sitten muokkauksen yhteydessä tehty tänne vähän sen ojaputamia tollasia, että vähtis ylimääräiset vedet pois sitten. Tää notkanne niin on niinku tavallaan kahden rinteen välissä. Että valaa aika isolta alueelta tähän notkoon nyt sitten vettä. Ja se laskee tosissaan tuonne niinku tällä hetkellä jo vähän niinku taaksepäin. Että tuonne oikeeseen käteen. Nyt ollaan menossa aavistus ylämäkeen päin. Että aavistus ylämäkeä päin, joo. On täällä tätä runkoa. Voi hitto. No, ei tietysti pitäisi valittaa. No, ei pitäisi valittaa, mutta on se tietysti liikaa on liikaa. No, ei sitä taas pidä kenenkään pahastua eikä ajatella mitenkään väärällä lailla. Nämä on näitä
kun mikään ei ole koskaan hyvä. Aina on joko liikaa runkoja tai liian vähän runkoja, että niistä ei meinaa saa sitä mieleistä mettää, niin se on aina sellaista jatkuvaa jupinaa ja pupinaa johonkin suuntaan. Tämä on vähän tällaista. Tuolta tuo ryhmäkuusi pois. Kolme runkoa on samassa. Ai kato, 2 jäi vielä paikalle. Ei kun 2. Siis 2 läksi ja 1 jäi paikalleen sinne. Tehdään näin nyt sit kerran se läksi aukeamaan tuosta toi. Noin. Joo, toi onkin muistaakseni toi edellinen tai viereinen ura tossa noin, niin se on ronkittu silleen likimain tätä ojapenkkaa myöten. Kato, siellä mönkii ajokone. Näkyykö se tuolla? Missä se menee tuolla? Tuolla. Kyllä se pikkusen kuumottaa tuota puitten välistä. Aika huonosti. Mutta siellä se menee. Joo, se on tuo edellinen ura ronkittu silleen niin likelle tätä ojapenkkaa ja nyt kun kaaretaan tästä tänne vasempaan, niin sit pystyy aavistuksen ottamaan tuosta ojasta irti tuon uran. Saadaan tuo jako sitten kohdalleen tosta. Ja tässä on nyt sit sellainen oikein sellainen suspu. Tämä näin. Näkyykö se? Mitenkä on se on hirveän paljon isompi ja korkeampi kuin nuo muut ympärille jäävät sitten. Nämä on just sellaisia, että tällaisen kun jätät tänne pienemmän metän keskelle, niin se vallottaa kyllä itselleen niin tolkuttomasti tilaa, että siihen jää pienmettä hyvin nopeasti kakkoseksi. Sitten kun se tulee isot oksat ja tulee noin, niin sit se rupeaa varjostamaan, niin sit siellä ei pienemmät puut kasva alla enää yhtä. Siitä tulee sellainen metsänvaltias siinä vaiheessa. Sen takia tuollaiset isot suspuut pitäisi aina ottaa pois. Että tietysti jos koitetaan tehdä niinku jatkuvalla kasvatuksen menetelmällä, niin silloinhan niitä pitäisi jättää, mutta tässä ei ole nyt kyse sellaisesta. Tässä mennään ihan perinteisellä harvennustyylillä. Niin jatkuvassa kasvatuksessa tosissaan niin pitäisi jättää tuollaisia isoja ja sitten taas vastaavasti pieniäkin runkoja sinne sekaan ja vähän niin kuin kaiken kokosta, että siellä olisi kaikenlaista puuta, kaiken kokosta puuta tulossa. Et sieltä sitten tulevissa harvennuksissa pystyttäisiin ottamaan niitä isoja ja sitten taas jättämään taas vastaavasti pienempiä sinne tilalle. Ja se niin kuin koitetaan saada se kierto pysymään sellaisena mahdollisimman tasaisena ja vakaana sitten. Jaha, tuosta nykästää tuo kuitenkin nyt tuohon vielä ja tästä täältä puolta. Täältä joutuisi tuosta ojapenkasta nuo pois. Mihin nää tehdään? Tökätään tonne ja kuin ne tuolta iteenpäin. Nyt ollaan niinku vähän liian lähellä tuota viereistä uraa.
Sanoisinko jopa, että melkein 5 metriä liian lähellä. Mut siitä se lähtee pikkusen hakemaan kauemmas sit tuosta. Pääsee tuohon tasaisemmalle koukkaamaan tuosta nyt sitten. Joo, tämmösiä. Tää on vähän erilaista mettää kuin mitä viimeisellä videolla oli, muistaakseni taisi olla sitä aukon tekoa. Niin mennään vähän niinku laajasta laitaa näiden juttujen kanssa. Isosta pieneen ja pienestä iso. Mut sitähän tää on, eihän nää koskaan metat tossa täysin samanlaisia. Täältä löytyy erilaisuutta. Jees, ei mitään, minä jatkan napsuttelua tässä ja kiitos, jos jaksoit kuunnella ja katsella loppuun saakka. Pistäkää kommenttia ja tykätkää, jakakaa. Niin. Siitä se homma lähtee taas etenemään. Niin. Ei muuta kuin kiitos ja näkemiin.